tämän tehtäväksi vaan photosopata tää nipso jokaiseen muumikuvaan niin, että kukaan ei huomaa sitä. Muumipeikko, miksi sinun pään päällä on paskamönkiä? Jaha, poliisi väkivaltaa muumeissa. Koottivaimo. Mun vaimo! Sehän oli isoin ruoka-ateriaankin tehnyt juhlia varten. Raukkaa. Vitsi, mä haluan kattoo ne jaksot nyt. Oikeesti Viljaana on niin symppis. Itse asiassa, onkohan mulla kaseetillainen? Hetkinen, onko vaarallinen juhannus siinä kadonneet lapset? Tarkkaan mitä mä teen, kunhan mä oon pakannut. Nyt mennään katsomaan vaimoa.